Mä oon Karppisen Antti Metsähallituksesta. Toimin projektipäällikkönä tässä NPS Mätäsuoja-projektissa. Projektissa on paljon kumppaneita. Metsähallituksesta on Eräpalvelut sekä Metsätalous Oy. Metsähallituksen ulkopuolelta on sitten seurantayhteistyötä Luonnonvarakeskuksen, Oulun yliopiston ja Suomen ympäristökeskuksen kanssa heidän omaan projektinsa tiimoilta. Ja sitten Jurmu 2 osakaskunta on myös rahoittamassa näitä toimenpiteitä. Me ennallistetaan Mätäsuojapuron valuma-alue sekä Mätäsuojapuro. Eli me ennallistetaan soita sekä kunnostetaan sitä puroa. Ja näin ollen niin kuin kasvi- ja eläinlajit menestyy siellä paremmin ja vesi on puhtaampaa. Projekti on aika alkuvaiheessa. Me ollaan viime vuonna aloitettu projekti ja ennallistettu 5 suota. Suo on alkanut taas vettyä, eli suo on taas kosteempaa sen toimenpiteen jälkeen. Lisäksi kunnostettiin Mätäsuojapuroa. Ja kun me ollaan palautettu puun runkoja ja kiviä ja soraa puroon, niin heti nähdään se, että se on paljon luontaisemman näköinen se puro. Ja näin ollen sitten taimenilla ja muilla vesiöilöillä on siellä paremmat oltavat sitten. Viime talven aikana on tehty ennallistamishakkuita noin 15 suolle. Lisäksi toimenpiteitä tullaan jatkamaan ensi vuonna noin 5 suon verran. Projekti on opettanut, että tämmöisiin valuma-aluetasoisiin toimenpiteisiin pitää varata paljon aikaa. Eli ei ole nopeita ratkaisuja onneen. Tässä suunnitteluun menee aikaa, tässä menee toimenpiteiden toteuttamiseen aikaa. Lisäksi paikallisten kanssa on tehtävä yhteistyötä ja se yhteistyö on oltava sujuvaa, jotta hanke tai projekti saa hyväksynnän siellä alueella. Lisäksi vaikuttavuuden seurantaan on varattava resursseja ja aikaa. Esimerkiksi me tehdään tässä Mätäsuoja-projektissa toimenpiteiden vaikuttavuuden seurantaa tutkimusorganisaatioiden kanssa. Mä suosittelen lämpimästi lähtemään mukaan tämmöisiin ennallistamisprojekteihin. Se muutos siellä alueella on silmin nähden huikee, kun sä näet, että joku tuhoutunut elinympäristö muuttuu takas luonnontilaa ja sinne alkaa palautua luontainen lajisto sinne alueelle. Se on aivan mahtavaa nähdä semmoinen.